Pikkasen pitää ehkä eriyttää asiat, koska ensin pitää saada organisaatio kuntoon, jotta voidaan päästä next levelille. Eli jos sun organisaatio ei ole kohdallaan, niin on turha pyrkiä next levelille. Ja mä oon itse ollut nyt 3 vuotta tässä nykyisessä positiossa, ja me alettiin 3 vuotta sitten tekemään meidän organisaatiota. Ja lähtökohtaisesti aina tärkeää on ymmärtää organisaation näkökulmasta, että mitkä on ne asiat, mitkä siellä toimii niin hyvin, että niitä ei saa muuttaa, ja mitkä ne on ne kivet kengässä tai sitten oikeasti ne isommat haasteet, mitkä pitää joko heti tai sovitulla aikataululla korjata. Ja sieltä lähtee yleensä rakentumaan sit se, että tietää se tiekartta, että mitkä on ne asiat, niihin pitää puuttua. Toinen tosi tärkeä asia on se, että roolit ja vastuut pitää olla niin selkeät, että se päätöksenteko on mahdollisimman lähellä siellä, missä se tavallinen toiminta ja operatiivinen toiminta tapahtuu. Eli päätös pitää saada mahdollisimman matalalle tasolle, jotta se on mahdollisimman nopea ja joustava organisaatio tekemään nopeita liikkeitä ja nopeita päätöksiä. Ja tietyllä tavalla sitten, kun sulla on se tiekartta, mitä pitää tehdä, sulla on selkeät roolit ja vastuut ja päälle semmoinen organisaatioiden rakenne, jota tukee avoin ja läpinäkyvä viestintä. Ja sitä kautta voi tulla tietynlainen semmoinen, puhutaan sosiaalisesta niin kuin, tai psykologisesta turvallisuudesta yrityksessä, niin sulle tulee rakentua semmoinen yhteinen tekemisen malli ja yhteinen luottamus, jonka kanssa on helppo lähteä rakentamaan sitä next steppia. Se ei ole välttämättä nopea tie, ja riippuu missä organisaation niin sanotusti kypsyystasossa organisaatio on ennen kuin lähdetään, mutta jos siellä on niin kuin isompaakin muutosta tehtävää, niin tietyllä tavalla prosessit ja työkalut, kaikki pitää olla kirkkaana ja selkeänä, että kaikki menee, on tavoitteet selkeät, johon se organisaatio yhdessä tavoittelee, ja sitten voidaan määritellä siihen päälle, että mikä se on se seuraava taso. Et kun kaikki rokkaa hyvin, kaikki päivittäinen työ toimii, viestintä on avointa ja läpinäkyvää, ihmiset tietää, mitä niitä odotetaan, ja tietää, missä asioissa saa tehdä päätöksiä, se porukka toimii. Ja sitten voidaan lähteä rakentamaan siihen, että voidaan lähteä haastamaan, että okei, tämä on se normitaso, hieno juttu, mutta mitä me voidaan tehdä vielä lisää ja vielä paremmin. Ja sen päälle voidaan lähteä rakentamaan sitä next levelia.